Olen tänään myöntänyt kärkihanketukea 3 energiahankkeelle, jotka edistävät hallitusohjelman mukaisesti tulevaisuuden energiaratkaisuja. Samalla ne täyttävät tietysti meidän 2030 energia- ja ilmastotavoitteita. Hankkeesta 2 liittyy biokaasun liikennekäyttöön ja 3 älykkäisiin energiaratkaisuihin ja kysyntäjoustoon. Pirkanmaan jätehuolto ja Gasum saavat yhteensä 12,4 miljoonaa Nokialle ja Lohjalle sijoittuviin biokaasulaitoksiin. Laitokset tuottaa biokaasua liikennekäyttöön. Molemmat laitokset on myös kaasuverkon alueella, joten on mahdollista, että biokaasua syötetään tuonne maakaasuverkkoon ja sitä käytetään sitten sähkön ja lämmön tuotannossa. 3. tukipäätös arvoltaan 8,4 miljoonaa kohdistuu Siemens Oy:lle. Ja sen tarkoitus on käynnistää digitaalinen virtuaalivoimala. No, mikä ihme on virtuaalivoimala? Virtuaalivoimala on digitaalinen ohjelmisto, alusta, joka tarjoaa kulutusjoustoa sähkömarkkinoille. Se kokoaa yhteen hajautettuja sähkökuormia, jotka näkyvät energiamarkkinoilla ison voimalaitoksen tavoin. Näin se voi osallistua sähköverkon tasapainon ylläpitoon. Siemensin hankkeen tuloksia voidaan toivon mukaan soveltaa myös Suomen rajojen ulkopuolelle ja uskon, että se avaa mahdollisuuksia uusille digiratkaisuihin perustuville vientituotteille. Mutta otetaanpa sitten askel taaksepäin näistä tämän päivän päätöksistä tähän kokonaisuuteen. Hallitusohjelmassa meillä on lukuisia kunnianhimoisia energia- ja ilmastotavoitteita. 2030 vuoteen mennessä Suomi nostaa uusiutuvan energian osuuden yli 50% energian kokonaiskulutuksesta. Puolitamme tuontiöljyn käytön, luovumme hiilen käytöstä kokonaan ja liikenteessä peräti 30% kaikesta myydystä liikennepolttonesteestä on uusiutuvaa. Jotta nämä tavoitteet saavutetaan, energiasektorille sovittiin 100 miljoonan euron kärkihanke rahapanostuksesta. Tuosta 100 miljoonan kärkihanke rahasta on nyt 18 hankkeelle kohdennettu jo 80 miljoonaa euroa. Sillä saadaan aikaan yhteensä noin 270 miljoonan euron kokonaisinvestoinnit. Puolet myönnetyistä kärkihanketuista on kohdistettu biokaasuhankkeelle, erityisesti biokaasun liikennekäyttöön. Ja itse asiassa, kun nuo laitokset toimii, ne tuottaa biokaasua noin 30 000 henkilöautolle, ja se on jo hyvin lähellä sitä hallituksen 2030 asettamaa biokaasun käyttötavoitetta. Toinen puoli näistä kärkihanketuista, noin 40 miljoonaa, niillä on rahoitettu uuden energiateknologian demoja, kokeiluja, konseptointeja ja rakennettu muun muassa suuria aurinkovoimaloita, demonstroitu geotermistä energiaa ja niin edelleen. Tavoitteenamme on edistää ja kaupallistaa uutta energiateknologiaa ja vaikuttavuuden kannalta on katsottu tehokkaaksi tukea useita erilaisia teknologioita. Emmehän voi vielä tietää, mikä näistä tulee olemaan se varsinainen läpimurto. Kannattaa tukia kohdentaa monipuolisesti. Useisiin näistä hankkeista liittyy merkittävää vientipotentiaalia tulevaisuudessa. Energiakärkihanketukea on vielä 20 miljoonaa euroa jäljellä ja haluan katsoa nyt rauhassa nuo loput rahat, että mihin vielä tällä käytössä olevalla summalla, mihin sitä kannattaa satsata, löytyykö tarpeeksi potentiaalisia hankkeita, jotta nuo tavoitteet saavutetaan. Kaiken kaikkiaan kärkihanketuilla haetaan monistettavia, vaikuttavia muutoksia tänne energian tuotantoon kohti uusiutuvaa energiaa ja energiatehokkuutta siirryttäessä.